Suomessa hukataan vuosittain merkittävästi lämmitysenergiaa vaikeasti hallittavien ja epätarkkojen säätölaitteiden vuoksi. Huoneen lämpötiloja ja lämmitysjärjestelmää säätämällä rakennusten lämmityskustannuksia voi pienentää jopa 40% ilman suuria remontteja. Älykkäiden ohjausjärjestelmien avulla lämmityksen optimoinnista voidaan tehdä vaivatonta. Jos oletetaan, että kaikissa rakennuksissa keskimääräinen lämmitysenergian säästö olisi 20%, vähenisivät ilmastopäästöt kolmanneksella koko Suomen henkilöautoliikenteen ilmastopäästöistä. Samalla nauttisimme terveellisemmistä ja viihtyisemmistä sisäolosuhteista. Energiaa tuhlataan aina, kun sisälämpötilat ovat suosituksia korkeammat tai tiloja lämmitetään tarpeettomasti niiden ollessa tyhjillään. Hitaasti reagoivat ja manuaalista säätämistä vaativat termostaatit eivät tyypillisesti vastaa riittävän nopeasti ihmisten ja huoneiden yksilöllisiin tarpeisiin. Sen sijaan älykkäät järjestelmät optimoivat lämpötiloja huonekohtaisesti jokaisena vuorokauden hetkenä. Älykästä lämmityksen ohjausta käytetään niin suurissa kuin pienissä asuinrakennuksissa, kesämökeissä, toimistoissa sekä kirkoissa ja liikekiinteistöissä. Palvelu sopii niin vesikiertoisiin kuin suoralla sähköllä toimiviin lämmönjakojärjestelmiin. Vesikiertoisin lämmönjakojärjestelmän varustetuissa rakennuksissa lämmitysenergian säästöt ovat noin 15–30%, suoralla sähkölämmityksellä jopa suuremmat. Suorassa sähkölämmityksessä ohjaus koostuu lämmityslaitteisiin asennettavista ohjauslaitteista, internettiin kytkettävästä keskusyksiköstä sekä antureista. Huoneen lämpötilan lisäksi ohjauksessa huomioidaan ajastukset, ulkolämpötilat, paikalliset sääennusteet sekä spottisähköä käyttäville sähkön tuntihinta. Järjestelmiin on mahdollista kytkeä myös esimerkiksi ilmalämpöpumppu, lämminvesivaraaja ja auton lämmitys. Vesikiertoisissa lämmönjakojärjestelmissä ohjaus toimii vastaavalla tavalla. Vanhat termostaatit vaihdetaan langattomiin elektronisiin termostaatteihin, jotka liitetään pilvipalveluun reitittimen kautta. Asentamisen jälkeen älykäs lämmityksen ohjaus oppii, kuinka jokainen huone reagoi lämmitykseen ja pystyy siten optimoimaan lämmityksen huonekohtaisesti. Lämpötilan säätäminen ja ajastaminen omien ja yksilöllisten tarpeiden mukaan tapahtuu tietokoneella, tabletilla tai älypuhelimella. Asukas voi tehdä vaikka kaikkiin huoneisiin oman lämmitysohjelman ja seurata omaa kulutusta reaaliaikaisesti huoneen tarkkuudella. Säästöä syntyy esimerkiksi työ- ja koulupäivien aikana sekä öisin, kun tilojen lämpötilaa voidaan pudottaa asumismukavuudesta tinkimättä. Isoissa kohteissa, kuten kerrostaloissa, ohjaus ja seuranta voidaan luovuttaa kiinteistön huoltoyhtiölle. Ylläpito hyötyy etäyhteydestä ja energian säästön kannalta tärkeistä tarkoista mittaustiedoista. Rakennuksen energian kulutusta voi hallita myös koko energiajärjestelmän kannalta optimaalisesti. Kysyntäjousto-nimisellä toimenpiteellä siirretään energiakuormia kulutushuipuilta heikon kysynnän tunneille, jolloin energiajärjestelmä käyttää vähemmän kalliita ja saastuttavia fossiilisia polttoaineita. Silloin kun me muutettiin tähän taloon, joka on suora sähkölämmitystalo kaiken kaikkiaan, yhtään tulisijaa meillä ei ole, niin täällä poltettiin semmoinen 45 000 kilowattituntia vuodessa. Oli oikeastaan niin kuin se ajatus siitä, että pitää löytää joku ratkaisu saada se kulutus alas. Tämän uuden älykkään ohjausjärjestelmän takia niin me pystytään ohjaamaan lämpötilaa niin, että silloin kun me ollaan poissa, niin lämpötila huoneissa, kaikissa huoneissa on alempi ja se automaattisesti nostaa lämpötilaa, kun me tullaan taas kotia. Kun me lähdetään lomalle, niin me voidaan pudottaa ihan suoraan koko talon lämpötilaa alas, esimerkiksi 16–17 peruslämpöön saakka. Ja sitten kännykällä tuolta jo kaukomalta, kun ollaan kotiin tulossa,
niin kytkeä lämpö päälle. Ja meillä on lämmin talo, kun me tullaan kotiin. Tämän järjestelmän asentaminen oli helppoa. Ja täällä sähkömies kävi kaikkien pattereiden elementtien taakse asentamassa pienen säätölaitteen. Ja se ei kestänyt montaakaan tuntia. Kun ne perussäädöt on tehty läppärillä, niin kännykällä kaikki hoituu. Etuna tavoiteltiin keskitettyä ohjaamista yhdestä paikasta, tasaisempia olosuhteita kiinteistöihin, huoneistokohtaisesti säädetty. Palvelu- ja laitteiden asentaminen sujui hyvin. Alkuvaiheen testailun jälkeen päästiin kyllä hyvin käyntiin. Keskuslaitteen asentamisen jälkeen huoneisto- ja huonetermostaatit voidaan vaihtaa katkaisematta lämmitystä. Älykkäällä lämmönohjauksella ollaan saavutettu tasaisempia sisäolosuhteita pienemmällä energiamäärällä. Asennuksen jälkeen tiloissa työskentelevät henkilöt ovat kokeneet tilojen olosuhteet tasaisempana. Palveluun ei ole vielä liittynyt huoltotoimenpiteitä, mutta 2-4 vuoden toimintakauden jälkeen paristojen vaihto tulee ajankohtaiseksi. Keskitetystä järjestelmästä saamme tietoa olosuhteista, lämpötiloista, kiinteistöomistajien tueksi, avuksi ja hyödyksi. Keskitetyllä tiedolla pystymme johtamaan kiinteistöjä entistä paremmin ja ammattimaisemmin. Erilliset lämpötilan mittaustarpeet poistuvat, koska tiedot saadaan luettua suoraan pilvipalvelusta. Palvelu mahdollistaa huonekohtaisten olosuhteiden tuottamisen ja mittaamisen myös vanhoissa asuinkiinteistöissä, vanhan lämmönjakohuonekeskeisen tuottamisen sijaan.